Ollaan MDM West 2026 messuilla Anaheimissa, Kaliforniassa. Minulla on ilo ja kunnia keskustella Antti Tauriaisen kanssa Oulusta. Antti, kerro vähän, mikä tämä tuote on, mitä teette yhteistyössä Covestron kanssa? Kiitoksia, Niko. Me tehdään tuotetta, jolla mitataan avohaavan sulkeutumista pitkäaikaisessa hoidossa. Ja tarkoituksena tässä on se, että pystytään mittaamaan sen haavan sulkeutumista ja että se paranee oikein, että siellä ei ole tulehdusta alla. Ja täten, jos haava rupeaa tulehtumaan, niin se voidaan nopeasti puhdistaa ja uudelleen kääriä hoitoliinoihin. Tai jos sillä on kaikki ok, niin antaa sen olla rauhassa ja parantua rauhassa, eikä aiheuteta uutta traumaa avaamalla hoitositeitä. Mikä on se huippuinnovaatio tässä tuotteessa? Tässä tuotteessa se todellinen innovaatio on se, että pystytään mittaamaan haavan sulkeutumista käyttäen tämmöistä elektrodimatriisia, jolla nähdään, että missä alueella tapahtuu paranemista ja mikä alue on vielä parantumatta. Millä tavalla tämä edustaa oululaista huippuosaamista parhaimmillaan? Oulu on tunnettu painetun älykkyyden edelläkävijänä. Oulussa toimii semmoinen klusteri kuin Printosen, joka on ihan teollisesti toimiva yhteisö, jossa on niin materiaalituottajia kuin lopputuotteiden valmistajia, niin kuin me. Ja se keskittyy erilaisten painotekniikoiden, konvertointitekniikoiden ja lisää arvoa tuottavien prosessien yhdistämiseen niin, että pystytään luomaan tuotteita, jotka muokkaa markkinaa uudella tavalla. Ja tämä on erittäin hyvä esimerkki innovaatiosta, mitä se printatun älykkyyden työkaluboksi tuo ja mitä mahdollisuuksia se antaa. Mahtavaa nähdä terveydenhuollon innovaatiota Oulusta. Viimeinen kysymys, Antti. Mikä on Covestron rooli tässä suomalaisessa innovaatiotyössä? Covestro on ollut tässä tuotteessa aivan kriittinen. Me ollaan tehty tätä tuotetta Covestron kanssa yhteistyössä vuodesta 2017. Ja miksi me valittiin Covestro tähän perusmateriaaliksi on se, että me saatiin Covestrolta erinomaisia ohuita substraatteja, jotka on venyviä, hengittäviä ja täyttää vielä lääkinnälliset vaatimukset sopivuudesta pitkäaikaiseen ihokontaktiin. Ja pitkäaikainen yhteistyö, materiaalikehitys teidän tutkimus- ja tuotekehitystiimin kanssa on mahdollistanut tämän tuotteen valmistamisen. Paljon kiitoksia, Antti. Kiitoksia.